Viikon. Ensimmäinen no tässä voi sanoa, että kun katsoo tuolla harjoittelua pitkin, niin nyt kun Simonin tallikaveri. Nyt tulee vähän ulos. Ja sinne noin. Viime vuonna ajettiin. Ja sieltä sitten omaan lajittelusuoritukseen Marko Kivimäki. Sieltä lähdetään vaihtamaan, hyvin taipuu ensimmäinen klipikko. Kyllä näkee vaan kaikilta, että vielä vähän haetaan lisää nyt ensimmäisen lajittelusuoritukseen. Juha Rintanen. Tuntuuko, että tulee komea veto? Aivan varmasti tulee. Sieltä näkyy Juha lähtee taittamaan tuonne ensimmäisen clipping pointtiin. Kohtuu hyvin pikkasen jää siitä kauan. Hyvin näkee kuitenkin, että